Ei se olisi. Maanila. Elikkä. Kyllä te tiedätte. Joo. Te saatte pistää alas kommenttia. Sitten saatte haukkua meitä niin paljon kun haluatte. Sitten seuraavalla videolla me luetaan. Onko kivaa? Joo, on kivaa. Mä oon eli Lila. Haloo? No mitä haloo? No en mä tiedä. No niin. Ja sitten voitte pistää myös alas. Minkälaisia videoita me tehdään. Mutta me tullaan aika tekemään hevosia ponivideoita. Ne on parhaita mandaloa. Joo. Älä heiluta sitä kameraa. No en mä voi mitään. Boom.